Moi! Mä oon Jussi Halme ja mä ajattelin, että tänään me voitais kurkata, että mitä mun osakesäästötililläni on. Mun sijoituksethan jakaantuu sillä että 1-2% apauttia rallaa, se on sama mitä mä suosittelen, on että on kryptoissa. Ihan maksimissaan siellä 2%, jos ei tiedä mitä tekee, ja let's face it, suurin osa meistä ei tiedä mitä ne tekee kryptojen kanssa. Sitten on tämmönen henkilöstörahasto, joka on tämmönen työnantajan tarjoama bonus, jota kautta sitten voi sijoittaa näihin työnantajan osakkeisiin, erilaisiin, siellä on bondeja, ja sitten sitä voi niin kuin halutessaan myös laajentaa, että sijoittaa sitten rahastojen kautta esimerkiksi erilaisiin osakkeisiin. Ja sitten on osakesäästötili, ja tämä on se, mitä mä ajattelin tänään avata teille, että mitä mun osakesäästötilillä on. Sitten on arvo-osuustili ja sijoitusasunnot, mutta nämä jätetään toistaiseksi rauhaan. Katsotaan sitten, kun meillä on se 1000 tilaajaa, että mitä me siinä kohtaa avataan. Ja tämä olisi vähän niin kuin se mun 500 tilaajan palkinto itselleni, teille, meille kaikille avata, että mitä mun osakesäästötililläni on. Sitten on tietenkin tämä talo ja auto, missä nyt siis on tämmöisiä ei niin sijoituspäätöksiä, vaan tämmöisiä pakollisia elämän menoja kautta omistuksia. Mutta mennäänkö saman tien tähän osakesäästötille, mitä siellä on? Ja nämähän on siis aakkosjärjestyksessä, ei suuruusjärjestyksessä, ei voittojärjestyksessä, ei missään muussa kuin aakkosjärjestyksessä. Mä avasin tämän tilin muistaakseni noin 1,5 vuotta sitten, ja siitä asti mun tavoitteena olisi ollut, että mä pikkuhiljaa saisin tämän täyteen, eli 50 000 €. Toistaiseksi siihen on vielä matkaa, ja myönnän, olen sijoittanut muihin tässä matkalla, sijoitusasuntoon, uusimpaan. Lisäksi on tullut tuonne osakesäästötilille, anteeksi tänne arvo-osuustilille juuri laitettua, kun esimerkiksi sinne ei saanut ostettua SSAB:ta, niin SSAB:ta oli pakko ostaa sitten tuonne arvo-osuustilin puolelle, kuten ei myöskään esimerkiksi ETF:iä. Katsotaan vielä nopeasti, että mikä tämä osakesäästötili on. Osakesäästötilihän on semmoinen tili, johon voi maksimissaan siirtää 50 000 €. Ja tällä tilillä tehtävät sijoitukset, ostot, myynnit, osingot, kaikki nämä on täysin verovapaita aina siihen asti, kunnes sieltä tililtä nostaa rahaa. Eli tämä on tämmöinen tosi hyvä tapa tehdä suoria osakesijoituksia tällä hetkellä valitettavasti kumminkin vaan tänne Helsingin pörssiin. Mutta katsotaan, mitä siellä mun osakesalkussani on. Ja ensimmäinen osake, mitä mulla täällä osakesäästötilillä on Fortum. Mulla on 205 kappaletta Fortumia siellä, keskihinta 15,41 €, ja tänään 8.6. kurssilla, ei edes päätöskurssilla, vaan keskellä päivää otetulla kurssilla, näiden markkinahinta osakkeella on 12,33 €. Eli mä oon osakkeita on tällä hetkellä 3159 € edestä, ja mä olen näistä tappiolla 20%, eli noin 632 €. Fortum, ah. Seuraavaksi mulla on Kemira. Markkinahinta on 15,32 € ja mä olen aikoinaan hankkinut nämä osakkeet 13,75 €. Eli tällä hetkellä näiden osakkeiden arvo on 1103 €, eli mä olen voitolla näistä 113 € tai 11,42%. Kolmas osake, mitä mä omistan, on Konecranes. Mulla on näitä 24 kappaletta ja keskihinta näille ostoille on 33,74 € ja tällä hetkellä kurssi videon tekohetkellä on 35,86 €. Eli näiden osakkeiden arvo on 860 € ja muutos on tästä alkuperäisestä ostohinnasta noin 50 €. Olen noin siis 6% voitolla. Seuraavaksi on Metso. Metsoa mulla on 200 osaketta ja näitä olen hankkinut se on 7,5 €, kun tällä hetkellä näiden osakkeiden arvo per kappale on se 10,8 €. Eli näiden sijoitusten arvo 2165, eli olen voitolla reilu 650 € tai 43,5% näistä mun metso-omistuksista. Sitten oli vähän tämmönen eksoottisempi haku, tai no eksoottinen ja eksoottinen, asun aika lähellä tätä modulaittia, niin jonkinlainen kannatus ehkä piti ostaa siitä, kun halvalla sai. 250 osaketta modulaittia, mä oon ostanut nämä 2,19 € kappale ja tällä hetkellä niiden arvo on 2,30 € kappale. Eli vähän reilulla 500 € edestä näitä osakkeita ja on voitolla sen noin 26,5 € prosenteissa siinä 5% luokassa. Seuraava on Neste. Näitä on kokonaiset 18 osaketta
ja olen ostanut nämä 33 eurolla ja tällä hetkellä niiden arvo on se noin 38,5 euroa kappale. Eli näitä osakkeita on noin 700 euron edestä ja mä olen voitolla näistä 100 euroa eli 16,62%. Seuraava on sitten Nokia. Näitä Nokian osakkeita, mulla on 195 kappaletta. Mä olen ostanut näitä 5,12 euron hintaan, kun tällä hetkellä kurssi on 3,78. Eli osakkeiden arvo on 736 euroa ja mä olen näistä tappiolla 262 euroa, eli noin 26%. Ja tässä on hauska fakta tai tarina, että jossain sanotaan noin 10 vuotta sitten. Itse asiassa me taidetaan puhua jopa, että noin 15 vuotta sitten mä tein päätöksen, että mä en ikinä enää osta Nokian osaketta. En ikinä. En missään tapauksessa. Ei enää ikinä Nokian osaketta. No, mä menin ostamaan sitä tässä, no se on se reilu vuosi takaperin sitten tänne mun osakesäästötililleni ja niin. En osta enää ikinä Nokian osaketta, vaikka sitä saisi 10 sentillä kappale. Ei enää ikinä. Sitten mun ehkä isoin omistus mun osakesäästötililläni on Nokian renkaat. Ja näitä ehkä aion kyllä ostaa vielä tulevaisuudessa lisää. Mulla on näitä 503 kappaletta. Mä olen ostanut näitä noin 10,60 euroa kappale. Ja tällä hetkellä näiden arvo on noin 8,5 euroa kappaleelta. Eli kokonaisuudessaan noin 4300 euroa. Ja näistä on tappiolla sen reilun 1000 euroa. Noin 19%. No, ei näillä Nokia-nimikkeillä pärjää täällä pörssimarkkinassa näköjään mitenkään. Sitten Outokumpu. 486 kappaletta. Olen ostanut näitä noin 5,7 euroa kappale. Tällä hetkellä 5,33 euroa kappale. Eli vähän reilu 2,5 tonnia, 2600 euroa melkein. Näiden osakkeiden arvoja olen näistä tappiolla 166 euroa, eli miinus 6%. Sitten on QT Group, eli QT Group 10 kappaletta, 61 euroa, 60 senttiä on ostanut niitä ja tällä hetkellä 81 euroa, vähän rapiat, eli noin parin sadan euron edestä on voitolla näistä osakkeista. Ja kokonaisarvo on siis se noin 810 euroa, 814 euroa ja näillä voitolla se 31%. Suominen, 207 kappaletta osakkeita ostettuna 4,5 euron keskihinnalla. Tällä hetkellä arvo valitettavasti noin 2,8 euroa, eli osakkeiden arvo 577 euroa ja tappio se 354 euroa, eli noin 38%. Ei Suominen kauhean hyvin kantanutkaan. Wärtsilä, 120 osaketta, 9,44 euroa kappaleelta, tällä hetkellä melkein 11 euroa, osakkeiden arvo siis 1318 euroa, ja voitto on noin 185 euroa, prosentteina se vähän reilu 16%. Viimeisimpänä YIT, ja 106 osaketta, on mennyt näistä maksaa sen 4,7 euroa kappaleelta, tällä hetkellä arvo on 2 euroa, vähän muutama sentti päälle, ja osakkeiden arvo on siis se noin 220 euroa, tappio 278 euroa, ja tämä on se kaikista pahin tappiollinen osake tällä hetkellä mun salkussani, eli miinus 56%. Näiden osakkeiden kokonaisarvo siis tällä hetkellä on 18512 euroa, ja tällä hetkellä mun osakesäästötililläni on käteistä, esimerkiksi sinne taisi jäädä se joku muutama satanen käteistä, tässä mitä on näitä ostoja tehnyt, mitä ei ole sitten tullut mihinkään ostoihin käytettynä. Sinne on osinkoa tullut nyt keväällä. Eli käteistä on 614,18 euroa. Eli kaiken kaikkiaan mun osakesäästötililläni on tällä hetkellä 19126 euroa. Sinä vois nyt ehkä upottaa sen 900 euroa lisää käteistä ja nyt on niin hyvä hetki ostaa, niin kuten olen näissä videoissa maininnut, niin olen tässä nyt vähän pallotellut, että pitäisikö ostaa sitten UPM. Se olisi se osake, mikä olisi mun tällä hetkellä mun mielestä ehkä mielenkiintoisin tähän mun osakesäästötililleni. Niin toinen asia, mitä on itse pallotellut, on sitten YIT, mutta rakennusalalla ei ole kyllä ehkä Suomessa nyt kultaa vuoltu oikein moneen vuoteen. Mutta tämä on tosiaan tämä, mitä mun osakesäästötililläni on, melkein se 20 000 euroa. Tavoitteena olisi se saada sinne 50 000 euroa, mikä on sitten se maksimisumma. Sitten katsotaan, kun ollaan tuhannessa tilaajassa, että mitä siellä mun arvo-osuustililläni on, mihin mä olen nyt kumminkin
sijoittanut nyt sitten sen melkein 22 vuotta jo. Eli siellä on sitten huomattavasti ehkä pidemmältä ajalta näitä, tai sanotaan pääomaa, ehkä sijoituksia välttämättä itsessään. Ja sitten on jonain päivänä voitaisiin käydä läpi, että mitä näitä sijoitusasuntoja on ja miten niitä on hankittu ja miksi niitä on hankittu ja mitä niille on tehty ja minkä arvoisia ne on. Mutta tosi mahtavaa, hei, jos sä jaksoit katsoa tämän videon loppuun asti. Jos teillä on jotain kysyttävää näistä, että mitä mä oon osakesäästötilille ostanut, miksi mä olen ostanut sinne Suomista YIT:tä, miksi olen ostanut sitä Nokiaa. Mutta me nähdään seuraavassa sunnuntaina. Kiitos, kun jaksoit katsoa. Pistä kanava tilaukseen, tykkää videosta. Moro! Säästötilillä on. Miten mä itse näen, että miten mun sijoitukset jakaantuu? Mulla on ensimmäiseksi...